out. Tässä on Steppu PP. Tänään me kuvataan Survival Gamesia ton Janis PP kanssa. Nyt ei enää ollut Skywarsia, vaan nyt oli Survival Gamesia. Oi oi, mikä kenttä? Hei! Vittu, joku anaali on mun päällä. Missä sä oot Jonne? Mä tiedä, mun anaali on päällä mun. Anaali on, anaali. Sun anaalin päällä on homo. Mihin me mennään? Hoa! Mä saan miekan! Jos mä saan apusin miekan. Hei Jonne, minne päin me lähetään? Mut sä hittu missä? Missä sä oot? Manas! Manas! Älä... kierrä ympyrää. Missä sä oot? Mä oon kännissä, missä mä oon? Mee! Juoksi karku, juoksi karku, juoksi tänne päin, tänne päin, minne? Juoksi karku, se menetti sen boostin. Vitu kusipää vittu, jumalauta, kaks vittuinen vaan mulle, Et sillä levis, mulle jäi vittu. Vuro, tyyppi. Mä en niittaa ton. Äätä karku, mulla on ihan vitulovit. Hei, haluuks aseen? Vittu, tolo on miekka! Ai vittu! Mulla on vittu, juokse vammanen. Ota ase. Mulla on. Nyt vittu mä juoksen. Se tulee. Palata. Jos tästä karkuun ja sit odotetaan, kunnes meidän HP regenoituu. Ja mä jäätin tänne vittu spawnille vittu tappeli. Mä juoksikin se homo koko ajan mun perässä. Mä tiedän. Eikö se lähti? Se lähti. Ai se oli sinä, joka mun perässä vittu vammanen tuli. Lähetään tänne päin. Oota, mä katon nää chestit jääkö. Ei siellä mitään oo enää, kun ne homot luuttas ne kaikki. Oli täällä nahkahousut. No oho, oli nahkahousut. Lehmä esinahasta tehty. Tuu nyt norsun munakarva tänne päin. Mennään. Noniin, tää on kusinen mappi. Mä en tiedä oikeesti mikä mappi tää on, meillä on vittu puumiekat, niin jos ne on jollain D-sportit, jos on päättömatsissa, niin tää on kyllä niin vitu hyvä jakso, ei vittu. Mä en enää muista, milloin mä oon viimeksi kuvannut tätä paskaa. Mä katsotaan alas. Tetas tätä paskaa, ei tuolla homo. Mä näen sen tällä reispaskamapilla. Miten vittu sä jäis vitu vammanen tänne päin? Se homo, täällä on... Tää pystyy suurentamaan ja pienentämään tätä kusimappia. Mä haluaisin pienentää. Juokse! Se idiootti on meidän pieni. Tai se on vähän... Sä et näe sitä tästä vielä, mutta se on aika... Vittu, pitäskö meidän mennä tonne päin, sillä on homo. Yrittääkö me kyllä kustaa sille, koska meillä on niin paskat kamat. Ja vittu, sä nyt oikein sinne vammanen menit. Se on kyllä hieno miekka. Hio! Ei vittu pääpappa pornopippeli. Täällä on tyyppi. Täällä on tyyppi. Tuolla on tyyppi. Tuolla on tyyppi. Tuolla on tyyppi. Tuolla on tyyppi. Hyökkäykseen! Se on vittu koira eikä vittu mikään tyyppi. Tapas se. Mitä vittu sä homo mua löit? Tuossa otti sinä ensin. On siinä, siinä vieressä tyyppi. Tuolla kato tyyppi. Missä? No niin onkin. Katso, se on ihan vitu lovi. Oi et sillä levis. Nyt muuten lähetään tästä vaikasta karkuun, niin vittu se koot hyökkää. Siinä kohta tulee, täällä vittu kahden tiimin tulossa tänne päin homo. Ei sinne päin, se tulee sieltä päin homo. Mihin mennään? Tästä vaikka tänne päin. Ai niin, tuolla tulee toi vittu lumisade. Mennään luuttaa nää talot kyllä, mennään. Mihin vittu siellä jäi? Ollaan motissa. Taiks kyllä periaatteessa aika vitun vaikeita pelata tällaista paskaa. Voi vittu saatana homopää vittu joo! Ei perse! Et siitä pääsi. Katsotaas mitä paskaa tällä on. Katsotaas miten vitu lähellä tää paska tässä on. Täällä on kato arkku. Ei täällä tää on luutattu. Tuolla toinen arkku. Sekin on vittu luutattu. Nää kaikki paska. No niin. Me kustii tää peli, koska kaikilla muilla on varmaan jo D-sportit ja vittu meillä ei ole mitään, mutta vittu puumiekka. Ja sulla on joku puuakse vielä. Vielä paska. Mikä siellä on? Mä sain sulle signpotsit. Heitä Jonne! Oho! Hei toi tulee toi kakkasade tuolta noin. Lähetään niitä, katotaan ne tyypit minkälaisia ne on. Niitä, ei me kuollaan sana niille ihan etsillä. Ei sitä tiedä. Tänne päin. Jos sä haluat niittää ne liekana, luutetaan kyllä tässä nämä kaikki talot. Kaksi flinttiä on vitu rikas talo. Kaksi flinttiä, mitä vittu me sillä tehtäis, ei mitään. No nyt tuu niittään tätä tyyppiä. Missä sä oot?
Jos olisi sellainen, joka olisi yksin ja sillä olisi joku hyvä miekka, mutta ei mitään kamaa, niin sit se kyllä voidaan liittää ihan helposti. Jonne. Joo, niinpä. Osata se niittimessä kamat. Tähän on kaikki luutattu. Oi vittu. Hei, tuolla tulee jostain suplitroppi. Joo. Missä se täällä on? Vittu, siellä on pelaajia sitten, saatana. Niin oikein, ne saa nyt sitä apua sen fullit. Joo, ehkä mennäkään sinne päin. Hei, homo. Niin sä jäit. Ootas. Tässä on suplitropilla ne homot. Ja tuolla yhdellä on Iron-kypärää. Ja tuolla yhdellä on Leather-kypärää. Ja se on tuolla toisella puolella. Jossain tuolla noin se seikkaile. Mennäänkö niittää se? Ihan sama. Kyllä kustaa sille ehkä. Tuo on täällä jossain. Se lähtee karkuun. Hei, Jonne. Se on sit jossain tuolla mäen päällä, että lähetäänpäs kun nyt niittää se. Jo näillä Jonneilla täällä jos tonesvordeja ja meillä ei oo mitään. Missä vittu säkin jäit? Se on niinku täällä ja mun pitäis niinku yksin tässä niittää. Mä ajattelin, että siellä. Mistä vitussa on oikein sanaa keksit? Niittää. Heitä niittää homoja. Oho. Missä ne on? Se on täällä päin. Ihan kohta sun pitäis nähdä. Tuolla se on, tuolla se on, tuolla se on. Onko se koira? Vittu, se on toi sana kusikoira. Sillä on vittu puu, stoneis. Oi perse, mä kuole! Tuu kusikoira, älä vittu kuole, älä kuole! Et sillä! Oi vittu! Voi kato mitä kakkaa mä sain. Hei Jonne, haluuks sä stonesbordia? Ai sä sait jo, kun mitä kielen mä kumpi on parempi, kulta vai sain? En mä tiedä, mun mielestä saman kaltaisin, mutta toinen vaan kestää vähän enemmän. Mulla on 3 ironia, missä täällä on, etin nopea tätä crafting tableä. Crafting table nopea, niin vittu mä saan. Siinä isossa talossa oli aina. Missä se on? Täällä päin voi olla täällä kasvimmalla. Ei vittu, ei mennä sinne, kun se on tyyppi. Se on tyyppi, se on tyyppi karku. Vittu me niitetään, tuu nopeeta ne, me niitetään se, jos meillä olisi vittu se apu se miekka. Tu sun, ei sinähän sun niittämisen siinä saatana. Apu se. Onks täällä apu se? Mut toi niittokone, kyllä tuolla ei ollutkaan tossa noin vittu, mä katsoin sinne craftin. Vittu tuo sana niittopaska tulee kohtuun, niin mä tappaan näin vittu lumipalloilla. Missä täällä on se iso jätti täällä? Onks se tossa noin, se on kato paskan peitossa. Peräsilmäke. Onko sulla edes tikkuja? Peräsilmäke. Ei mulla on muuten... Onks mä tikkuja? Ei mulla on muuten tikkuja kautta. Mä pysyn tehdä tikkuja. Meikalla on 4 tikkua. No niin, äkki etitään tällä craftin kyrmä. Meillä on pakko mennä tuonne alaispäin. Ei, kun mennään kattoo ikana tää talo. Tuskin siinä kuule mitä craftin kyrpää on. Vittu mä pusin tän kyrmän. Kurvaa. Vittu nää on kyllä oikeesti köyhiä nää talot. Siis miksi nää on tehty tää paska? Survival Games näin. No niin, deed match alkaa, mulla ei oo mitään miekkaa. Vittu me kustaa toi, onks on vielä 4 tiimikin saatana. Jos monta... on vittu 4 tiimi, niin mä piersän. Niin mäkin. Missä täällä oli paskaa? Minne päin nyt me lähetään? Jonne. Joo! Kun on äänitehosteita. Hei, tässä on joku iso kyrpäkikkeli, mylly. Tässä on mylly. Onks tässä pyllyssä crafting tableä? Ui, täällä on apuissa fullit. Nyt mun pitää pierrasta vielä. Milloin se deathmatch alkaa? Eihän ole kuin 2 enää jäljellä. Eli se on niinku 1 ja 1. Nyt jos ne on 2 tiimi. Ollaan mehi. Kato, nyt ei näkö yks meidän lisäksi. Yks meidän lisäksi! Mitä apusekamaa sillä on? Missä se on? Vittu, sulla on Iron House. Vittu, me nistitään se. Mulla lakaa ihan persuutista. Vittu, mä ammun vielä ton kusipaskan ohi. Hei Jonne, missä on? Katsotaan, että nussi sut karkuun. Ei sulla voi lagittaa. Ihan vittu, sinä ottais... Eikö nyt ole lagittamaan? Auttaa homo, oi sillä levis. Odotetaan nyt reilu 1v1 homo. Reilu.
Nyt otetaan kyllä oikeesti reilu vitu kivespussi. Sillä on apu se fullit, hei. Ei onks täällä missään crafting tableä? Ei oo, et saa tarvi. Tarvin? Mitä vittua? Et nyt nussi mua tai mä bootin sun. No niin. Onks sulla täydet HP:t, Jonne? Oota. Sulla on ihan kusikama. No niin meni. Älytynyt. Häkit päällä! Itsillä ne vistää, joo, tää ois tää Survival Games, tässä oot käykävästi tilattu Janits PP-kanava ja tykätä ja kommentoida ja kaikkea, että jakaa tää video tietenkin, ja se ois ensiäks on moro.